Hei vaan kaikille! Tässä on nyt tullut jo 18, ei kun siis hetkinen, mähän on jo 19. Me skipattiin yksi video. Hetkonen, teiks mä vuonna 2018 tätä videota ikinä? Hei vaan kaikille! Tässä nyt on eletty jo melkein 18 vuotta, joten kyllä niitä omituisia tapoja on. Melkein 18. Mä tein tän tammikuussa. Eli mä en ollut täyttänyt vielä 18. Kuitenkin mä tein tän viime vuonnakin tän videon. Mulla nyt on ollut jollain tavalla tapana ehkä joka vuosi tehdä tämmönen minun tapani tehdä asioita video, joten aloitetaan tämänkin samalla tavalla. Tässä nyt on jo yli 19 vuotta eletty. Voiko sanoa, että melkein 20? Sinne on vielä 3/4 vuotta jäljellä, että mä oon 20. Mutta ollaan siis eletty ja on tullut sitten huomattua, että mulla on jotain outoja tapoja, joita mä teen. Ja tää videosarja käsittelee näitä minun outoja tapoja. Let's aloitetaan! Hiusten kuivaaminen. Mulla on jotenkin semmonen hiuslaatu, että nää kuivuu tosi nopeasti ja tehokkaasti. Et sit kun mä oon kuullut, että joillakin niinku kestää ikuisuus kuivua, mutta mulla ei. Mä vielä nopeennan tätä yhdellä tekniikalla. Mä normisti siis kuivaan aluksi pyyhkeellä. Oikein silleen niin, että mulla on semmonen afro, kun yleensä mä oon aina tämmönen tikkuhius. Niin kaikki tietää tämmöisistä heavy bändikeikoilta semmosen liikkeen kuin moshing, moshaus. Joku semmonen. Niin mä kuivaan tällä tavalla mun hiukset. Mutta jos kuivaa sillä moshauksella, niin silloin sä piiskaat kasvoja pitkin niitä hiuksia ja se sattuu. Mut mä oon keksinyt paremman keinon. Ja se on sivulta sivulle pääheilutus. Mä kuivaan oikeesti mun hiuksia tälleen. Ja kattokaa, nää on ihan kuivat. Toimii. Miksi vaihtaa tapaa, joka toimii? Ripsivärin laitto. Mä en oo oikeesti mikään meikkikuru, mä en tiedä miten pitäisi oikeaoppisesti ehkä meikata, vaikka mä aloitin mun meikkaamisen sillä, että mä kävin oikeesti meikkikoulussa, koska musta tuntui, että mä olisin vaan nolannut itten ihan huolella, jos mä en olisi osannut meikata ja sit mä olisin aloittanut meikkaamaan. Mutta siis mun ripsivärin laitto on edelleen erittäin mielenkiintoinen. Mä jotenkin pelkään, että mä tökkäsen itteeni silmään, niin mä oon kehitellyt tämmösen kivan taktiikan, jolla laittaa ripsiväriä. Mä laitan sen harjan tohon silmän ripsien tyveen ja sitten mä aina suljen silmiä ja menen sillä harjalla vähän vastaan. Tälleen kun selittää, niin tää kuulostaa aika typerältä, mutta se toimii. Tai niin kuin mä saan sen tosi kivasti. Kolmantena, sängyn vetaaminen. Mä oon oppinut tämmöisen sanonnan isältäni, korjatkaa jos tämä menee väärin. Niin makaat kuin petaat. Eli jos petaat siististi, niin myös seuraavat yöunet tulee olemaan hyvät ja nukut hyvin. Tavallaan tää pitää kyllä mun mielestä ihan hyvin paikkaansa, koska jos sä petaat sängyn kivasti, niin sitten se on saanut happea ja se elää ja... Tai siis ei elä, mutta siis se on niinku raikkaampi sänky, kun sinne menee illalla. Mutta isä minulle on opettanut, että aina pitäisi sänky pedata. Ja tämä petaustaktiikka, jota minä käytän, on opittu myös isältäni. Eli sä otat siitä niinku peitosta kiinni, vedät sen eka itteespäin kokonaan, sitten sä taitat yhden kerran sitä reunaa vähän, sitten toisen kerran, ja sitten vielä kerran, ja sitten sä käännät sen silleen, että sit sä siitä tulee semmonen kiva mallinen, jonne on helppo vaan pujahtaa ja sit sä oot jo valmiiksi semmosessa kotelossa. Ekstrana se näyttää aina tosi fansille, kun sen tekee tolla tavalla. Se näyttää niinku paljon paksumalta se peitto, kun se on tolleen. Semmonen muhkee. Neljäntenä, itsensä komentaminen ääneen. Mä oon kyllä kertonut joillain videoilla, mutta siis mulla on atooppinen iho, eli mun iho on aivan rutikuiva ja mun pitää rasvata sitä jatkuvasti. Jos te näette joskus mun videoilla, että mulla on vaikka punaiset silmät tai punasta jossain täällä tai mun niin kuin nää kainaloalueet on niin kuin ihan punaiset, niin mä en teurasta itteeni täällä, mä vaan raavin. Koska mun iho kutisee tosi paljon. Aina kun mä oon mun tosi läheisten kavereiden seurassa tai mun kotiväen seurassa ja mä raavin näin, ne aina sanoo mulle, että älä raavi. Ja sit mä lopetan. Kun mä asun yksin, niin mulla ei oo kukaan, joka sanois mulle, että älä raavi. Ja se ei auta pään sisällä sanoa, että hei, nyt pitäisi lopettaa tää raapiminen. Tavallaan se, tiettäkö, tuntuu tosi kivalle, koska sitä kutittaa, niin totta kai se tuntuu hyvälle sitten raapia. Mun täytyy itelleni komentaa ääneen. Tiina, nyt lopeta! Niin sitten mä lopetan. Viides. Nukkumaanmeno.
mä oon vähän semmonen, että mä nukahan missä vaan tosi helposti ja tosi nopeasti. Mä aina yllätän itseni, kuinka nopeasti mä saatan nukahtaa, koska ennen kuin mä menen nukkumaan, niin mulla on pari semmoista biisiä, jotka on semmosia rauhallisia ja tosi kivoja, ja mulla on aina hyvä fiilis niistä. Niin mä saatan laittaa sen vaan niinku Spotifysta soimaan ja laittaa puhelimen tosi hiljaiselle, tietäkö, että se just ja just ees kuuluu. Ja sit mä suljen silmät ja alan niinku nukkumaan. Mä oon joskus herännyt yöllä siihen, että mun puhelin edelleen soi. Tai että sieltä edelleen tulee musiikkia. Että mä niinku oon nukahtanut sen yhden biisin aikana, joka on se joku 3,5 minuuttia. Että mä tavallaan niinku tykkään biisin kautta tätä aikaa, että kauan mulla menee nukahtaa. 6. Tiskaaminen. Tai oikeastaan ehkä tiskaamisen jälkeen. Kun on tiskannut ja tiskiallas on märkä, niin minä en voi jättää sitä märäksi. Mä tiedän, että on ihmisiä, joille se on ihan se ja sama. Ne ajattelee, että no se kuivahtaa ja kaikki on fine. Mun on pakko saada joka ikinen vesipisara sieltä niinku pois. 7. ja viimeinen, listaaminen. Mulla täytyy olla ihan kaikesta lista. Jos mä lähden vaikka jollekin matkalle, niin mä teen puhelimeen pakkauslistan. Ja se lista on semmoista muotoa, että mä voin aina niinku laittaa, että check. Ja sit se menee niinku harmaaksi sinne alapuolelle. Et sitten siinä niinku näkyy selkeästi, että mitä mä en ole vielä pakannut ja mitä mä oon jo pakannut. Ja mun mielestä se on tosi kiva. Mä aika useasti saatan illalla ennen nukkumaanmenoa niin tyhjentää pääni puhelimeen listaksi, että mitä mun pitää muistaa huomenna tehdä. Jos mä vaan jätän ne mun päähän, niin mun pitäisi niinku muistaa ne kaikki, niin siitä ei tulisi yhtään mitään. Semmosia outoja tapoja. En mä tiedä, onko ne outoja. Ei ne mulle oo, mutta joillekin ne saattaa kuulostaa oudoilta. Mutta jos teillä on jotain samoja, niin kommentoi ihmeessä tonne alas. Tai jotain samankaltaisia, niin niitäkin saa kommentoida. Toivottavasti oot tykännyt videosta. Jos oot, niin laita peukkua ylös. Muista alhaalta myös tilata kanava. Me nähdään seuraavassa videossa, joten siihen asti heipati hei!